cheap roses and red wine. Thought you were the headline, but it's more like the obituary. Mä en varmasti ole sen kanssa yksin, että mä tykkään kalastaa rauhallisesti. Ja mä tarkoitan sillä sitä niin, että mulla ei ole hirveästi hässäkkää niin sanotusti tässä veneessä, vaan se kalastaminen on rauhallista, se on paikka, missä mä voin rentoutua, missä mulla on hyvä olla. Ja sen takia esimerkiksi toi perämoottori, niin mä en sitä kovin mielelläni huudata tossa noin, enkä pidä päällä. Vaikka ei nyt välttämättä aina sitä kalaakaan tulisi niin paljon, niin tässä on vesillä oleminen itsessään on tosi mukava. Ja nyt jos ajatellaan, että mitä tämmöisiä laitteita meillä tässä veneessä on, jotka aiheuttaa kovaa ääntä tai sitä semmoista hämminkiä, niin perämoottori on totta kai tietysti se ensimmäinen, jota joutuu aina suojelemaan, että pääsee niin sanotusti kotiin ja pääsee seuraavalle kalapaikalle. Mutta se on tosiaankin niin polttomoottorina, niin se on aina tietysti äänekäs. Mä mielellään täsmäänkin esimerkiksi keulamoottorilla. Mutta esimerkiksi tällä hetkellä mulla on keulamoottori tuolla alhaalla, ihan niin kuin normaalistikin tämmöisessä paikassa. Se ei ole päällä, tai siis se on päällä, mutta se ei potkuri ei niin sanotusti pyöri. Ja miten mä oon sitten paikallani? Ja se, että tuolta tuulee ja meidän keula ei olekaan nyt tuulta kohti, vaan itse asiassa keula on myötävirtaa kohti. Niin se on talonin ansiota. Elikkä joo, kyllä, se on varmasti monelle ja monen mielestä niin äärettömän kallis haaviteline. Eli kun sitä on totuttu näkemään sillä tavalla, että ihmiset laittaa haavin tohon taloniin kiinni, niin sitä on ruvettu kutsua maailman kalleimmaksi haavitelineeksi. Ja jos sitä siihen käyttötarkoitukseen käyttää, niin sitä se kyllä onkin. Mun toi versio taloni, niin se on jo 10 vuotta vanha. Se on 2015. Mutta edelleenkin talonihan on pitkälti samanlainen kuin oli 10 vuotta sitten. Ja sen lisäksi on tullut nyt mallistoon, niin on tullut Raptor. Ja Talon ja Raptor, niin ne eroavat toisistaan sillä tavalla, että taloni pysyy aina pystyssä, eli sen runko on käytännössä pystyssä. Mä saan kipattua sen tänne veneen sisäpuolelle, koska mulla on tuolla erillinen teline tuolle talonille tuolla takana. Sitä ei ole niin sanotusti pultattu mun veneen peräpeiliin kiinni, vaan se on erillisessä telineessä ja sen saa kipattua sitä kautta tähän. Eli jos mä vaikka trailaan venettä, niin mä otan aina talonin siellä veneen sisäpuolelle. Raptori taas on sitten se ajatuksena se, että se menee kokonaisuudessaan veden alle. Eli nyt jos Raptoria käyttää ja laittaa sen niin sanotusti alas matalavesiankkuriin, niin sitähän ei oikeastaan näy sieltä. Eli se on kokonaan tuolla veden alla silloin. Se on niinku niitä suurin ero oikeastaan. Idea muuten on molemmissa sama. Eli Raptori painuu itsessään veden alle ja siellä on niin sanotusti periaatteessa pienet piikit, nystyrät, jotka lukitsee veneen siihen pohjaan. Ja talonista lähtee tuolta kotelon sisältä lähtee 3-metrinen tanko, teleskooppitanko, joka painuu tuonne pohjaan. Ja nyt jos mulla olisi 2 talonia, eli molemmilla puolilla olisi taloni, mä voisin ajaa tämän veneen poikittaiseen tuuleen, laittaa molemmat alas ja sen jälkeen mun ei tarvitsisi käytännössä huolehtia siitä, että mun vene lähtisi seilaamaan ei vastavirtaan eikä myötävirtaan, vaan se pysyisi siinä niiden 2 talonin varassa poikittaisessa tuulessa. Mihin ihmeeseen semmoista ominaisuutta tarvii? No, kaikki me, jotka ollaan kalasteltu 3-4 miehen naisen kanssa veneessä ja käytetään keulamoottori, tiedetään se, että kun painetaan keulamoottori taivasankkuriin, niin se tarkoittaa sitä niin, että se vene niin aina yrittää kääntyä vastavirtaa päin, eli tuulta vasta. Ja jotta me ei heitettäisi välttämättä niin sanotusti poikkivirtaan
tai poikkituuleen, niin me joudutaan käytännössä joko heittää taakse, eli myötäiseen tai vastaseen. Jolloin tulee tilanne, että me heitetään 3-4 kaveria ja heittää periaatteessa samaan suuntaan toistensa yli. Ja nyt jos meillä olisi 2 talonia tai 2 raptoria, me voitaisiin kääntää vene myötävirtaa ja voitaisiin heittää veneen kyljen suuntaisesti joko tonne tuuleen alapuolelle tai tuuleen yläpuolelle. Eli me voitaisiin talonilla olla siinä poikittaisessa tuulessa 2 talonin tai 2 raptorin ansiosta. Se toinen asia on sitten se, että nyt kun mullakin on tää alhaalla, mun keulakone ei vispaa tuolla ollenkaan, koska ei sen tarvii. Taloni pitää veneen koko ajan samassa asennossa, se on lukinut sen tuohon alas. Tää on itse asiassa tosi hyvä näin, että se tuulee tuolta takaa. Ja mulla ei ole niin sanotusti, mun ei tarvitse keulassa operoida, mä voin olla täällä heittotasolla. Ja sitten kun mä lähden liikenteeseen, esimerkiksi nyt ahvenia ja hirveä määrä, mutta ei tunnu onnistuvan tällä kertaa näiden saaminen edes rapujikillä, niin meidän talonissa löytyy nuolet ylös ja alas, eli nyt, ja sitten kaukosäätimessä totta kai on myös, löytyy nuolet ylös ja alas, mutta nyt kun lähdetään tästä liikkeelle, painetaan nuolesta ylös ja talon lähtee toimimaan. Ja se nousee sinne ylös asti. Nyt me voidaan ajaa keulamoottorilla haluttua paikkaa. Mennään vähän lähemmäs tuota kaislikkoa. Mä veikkaan, että jos tuonne kaislikon reunaa rupeaa vaapulla pommittaa, niin se voi olla ihan hyvä juttu. Joten mennään tähän niin sanotusti heittoetäisyydelle. Keulamoottorin avulla tää liikkuminen on niin vaivatonta. Ei tarvitse tosiaankaan huudattaa perämoottoria. Noin. Ja nuolesta. Ja noin. Talo lukittautuu alas. Keulamoottori on hiljaa. Mä tiedän, onko sillä niin väliä aina, että tuleeko sitä kalaa vai ei. Mutta mukavaahan tää on iskuskella täällä vesillä. Ja nyt mun ei tarvi huolehtia taaskaan. Eikä mun tarvi stressaantua siitä, että mä huojuin keulamoottorin avulla. Se talon pitää mennä tässä samassa kohtaa koko aika. Ja mä saan keskittyä tähän kalastamiseen. Se helpottaa rantautumisesta, mutta se helpottaa ihan todella paljon näissä matalavesialueilla kalastamisessa. Siinä on 3-metrinen tanko, joka riittää tämmöisessä niin kuin paikassa ihan loistavasti joka puolella. Ja tästä kalastamisesta ja olemisesta, niin tästä tulee kyllä niin siistiä. Nyt vielä kun saatais kalaa.